Ciao! Nyt olisi uuden videon aika. EU on rikki ja sähköauto paljastaa sen. Sähköauto ei ole ongelma, vaan sähköauto on oire. Oire EUsta, joka ei luota markkinoihin, kuluttajiin eikä teknologian luonnolliseen kehittymiseen. Mä nyt tällä videolla käyn läpi, miksi vihreä siirtymä vaatii romutuskampanjoita, tukipaketteja ja yhä enemmän valtaa, ja miksi se herättää yhä enemmän vastarintaa. On olemassa universaali luonnonlaki, joka pätee kaikkialla maailmassa. Jos sähköauto olisi oikeasti houkutteleva ilman tukia, se ei tarvitsisi tukia. Mutta lähdetään katsoa ympärille. Saksa, Ranska, Suomi, Italia, Espanja, Norja. Jokainen maa on vetänyt saman tempun. Ensin luvataan, että markkinat kyllä hoitaa, ja heti perään kaivetaan taskussa tukipaketti, joka on niin suuri, että Karl Marx nousisi haudasta ja sanoisi: hetkinen, tämä alkaa mennä minun piikkiin. Ilman tukia sähköauto seisoo autoliikkeen nurkassa kuin vegaaninen makkara grillijuhlissa. Kaikki tietää, että se on olemassa, mutta kukaan ei oikeasti halua maksaa siitä täyttä hintaa. Ja mitä tekee valtio? Se ei kysy, haluatko sähköautoa? Se kysyy, paljonko pitää maksaa, että otat sen. Markkinatalous, jos vain valtio maksaa. Meille kerrotaan, että sähköistyminen on väistämätöntä. Se on tulevaisuus, se on kehitystä, se on kuin internet, mutta renkailla. Jännä kyllä, internet ei vaatinut 10 000 euron ostotukea per modeemi. Jos markkinat saisi toimia vapaasti, sähköautoja ostettaisiin juuri sen verran, kun ihmiset kokevat sen tarpeelliseksi ja järkeviksi. Mutta sehän olisi ihan kamalaa. Ajattelen nyt, joku voisi ostaa bensiiniauton ihan omin päin. Ilman lupaa, ilman ohjausta, ilman tukihakemusta. Ei käy. Niinpä valtio tulee väliin ja sanoo: älä huoli kansalainen, me maksamme erotuksen ja vähän lisää. Ja vielä latausaseman, ja vielä parkkipaikan, ja verovapautuksen, ja yritysautoedun, ja romituspalkkion, ja naapurin kateuden tietenkin. No tässä vaiheessa ei enää puhuta markkinataloudesta. Tämä on valtion ja autoteollisuuden yhteinen projektityö, jossa kuluttaja esittää statistia ja veronmaksaja maksaa laskun, halusi tai ei. Tämä on sosialismia 4 pyörällä. On vaikea keksiä mitään sosialistisempaa kuin tämä malli. Valtio päättää, mitä teknologiaa käytät. Valtio ohjaa rahaa oikeaan valintaan. Valtio rankaisee väärästä valinnasta. Ja valtio kutsuu tätä vapaudeksi. Kyse ei ole enää siitä, mikä tuote on paras, vaan siitä, mitä valtiovalta haluaa sinun valitsevan. Ja miten se käyttää rahaa, säännöstelyä ja sosiaalista painetta ohjatakseen sinua siihen suuntaan. Ja joku Brysselissä taputtaa. No sitten tämä EUn valmisteilla oleva uusi romutuskampanja. Se on sosialistisen mielikuvituksen kruunun jalokivi, mutta vain oikealle kansanosalle. Idea on nerokas. Jos sinulla on täysin toimiva auto, joka ei miellytä komissiota, tuo se meille. Me murskaamme sen, saat vastineeksi alennuskoodin sähköautoon, jota et olisi muuten ostanut. Paitsi että on pieni lisäehto. Tuen saa vain pienituloinen. Eli ensin EU on tehnyt autoilusta niin kallista, että olet pienituloinen. Ja sitten se sanoo, onneksi olkoon, olet oikeutettu luopumaan viimeisestä toimivasta omaisuudestasi. Eli polttomoottoriautostasi. Ja tätä kutsutaan vihreäksi siirtymäksi. Mitenkä se pienituloinen rahoittaa sen loppuosan? Jos pienituloisella ei ollut rahaa ennenkään kalliimpaan ja uudempaan autoon, niin mistä ne rahat löytyvät nytten? Sitä ei kerro kukaan. Tässä romutetaan käyttökelpoisuutta omaisuutta, mutta vain niiden omaisuutta, jolla ei ole varaa tehdä virhettä.
Jos olet keskituloinen, maksa itse. Jos olet hyvätuloinen, osta Teslasi ilman tukia. Jos olet pienituloinen, tässä olisi tarjous, josta et voi kieltäytyä. Saat sähköauton, johon tarvitset latausinfran, jota ei ole, sähkön hinnan, jota et hallitse, ja toimintamatkan, joka loppuu ennen palkkapäivää. Älä huoli, paperilla tämä näyttää ihan tasa-arvolta. Jos tämä ei ole sosialismia, niin sosialismi tarvitsee paremman viestintätoimiston. Tässä mallissa valtio ei kerro, mitä sinun pitäisi ostaa, vaan myös milloin olet tarpeeksi köyhä saadaksesi luvan siihen. Vihreä siirtymä ei ole siis kaikille. Se on projekti, jossa pienituloisille tarjotaan velaksi tulevaisuutta ja romutetaan menneisyys kirjaimellisesti. Ja joku Brysselissä kutsuu tätä oikeudenmukaiseksi. No, entäs jos ei tehtäisi yhtään mitään? Ajatus on aika vaarallinen, tiedän, mutta kokeillaanpa hetki. Entä jos valtio ei tukisi mitään käyttövoimaa? EU ei ohjaisi, vaan EU seuraisi. Ihmiset ostaisi autoja ihan omilla rahoillaan. Teknologia voittaisi siksi, että se on parempi, ei siksi, että se on subventoitu. Mitä tapahtuisi? Todennäköisesti sähköistyminen tapahtuisi hitaammin, mutta myös kestävämpänä. Ilman tukikrapullaa, ilman markkinoiden vääristymistä. Ja Euroopan autoteollisuus ehtisi adaptoitua paremmin. Ilman sitä hetkeä, kun tuet loppuvat ja myynti romahtaa, joka on tapahtunut joka ainoassa maassa. Joka ainoassa maassa. EU on mätä, koska se ei luota ihmisiin. Suurin ongelma ei ole sähköauto. Ongelma on ajatus, että ihmiset ovat liian tyhmiä valitsemaan itse. EU ei luota markkinoihin, se ei luota kuluttajiin, se ei luota teknologian luonnolliseen kehitykseen. EU luottaa rahastoihin, direktiiveihin ja siihen, että jos kaadetaan tarpeeksi monta miljardia ongelman päälle, se muuttuu hyveeksi. Sähköauto ei ole ongelma, se on vain oire. Oire järjestelmästä, jossa jokainen ratkaisu vaatii tukipaketin ja jokainen tukipaketti vaatii lisää valtaa. Ja lopulta joku vielä ihmettelee, miksi ihmiset alkavat epäillä koko projektia. Seuraavaan videoon. Ciao!